15. joulukuuta. Täällä ollaan korkimiesten kanssa taas metsälenkillä. Kova tuuli on nyt, on tuiskuttanut valmiit polut täällä umpeen. Tässä sitä nyt mietitään, että miten täällä päästään kulkemaan. No niin Remu, anna mennä vaan. Siitä vaan, siinä on se polunpohja, anna mennä. Hyvä. Aika mukavasti on tätä lunta täällä. Kyllä se tästä. Anna mennä vaan. Siitä vaan eteenpäin. Tehdään ura. Joo, hyvä. Joo, pentukin tulee sieltä perästä. Noniin, anna mennä. No niin Remu, sinne vaan. Mene. Aha, ai minun pitää nyt avata tällä kertaa vissi ura. Ei, pentu lähti haukaseen. No niin, anna mennä vaan. Siitä vaan. Hyvä. Hyvä pojat, antakaa mennä vaan siitä eteenpäin. Tuonne pitäisi meidän mennä. No, ei kai se auta kun lähtee itse aukaiseen ura.